Mulla on ajatus, että mä pääsen tähän putkeen. Mä menen tuonne valmiiksi. Sä oot sanoa, että sä näin kaksi. Sano kyllä kyllä kuva. Avata, että jos sen laittais tähän, niin olisi se niin hyvä. Niin, vesi kattelu alkaa. Mikä on hyvä? Sano, että tähän niin tällä, niin löytyy yhdessä kiinni. Katsotaan tuon kulma, vaan se suurin piirtein. No, on hienompikin systeemi, niin mä pitäisin sitä laittaa erikseen itse. Mitä tapahtuu? No niin, tukohan. Onko koko kenttä? Mitä näette? Nyt on hyvä. Nyt hyvä. Kyllä. Siis mä jätäisin pientä tämän loppuvain tässä, niin okei. Okay. Ja tässä on täällä riviin. Ja valmistautuu 520 meillä.